Se on se meidän periaate ollut koko ajan, että vedetään homma niin pitkään, kunnes tulee huuto, että peli on ohi. Kylmä vesi mua aluksi inhotti, kun meidän vapaaehtoisesti menen uimaan täällä, mutta nämä joka tehtävähän on semmoisia lutaushommia, niin ei se tunnu missään siinä kilpailun tuoksinassa, kun sinne veteen menee. Se ei, mä olen positiivisesti yllättynyt. Niina oli hyvä paikka, sitä me oltiin jaettu tehtävät sille, että Niina laittaa niitä tukkeja kasaan. Se näki tilanteen parhaiten ja tosi hyvä, että piti ja huusi ja meiskas siellä. Et kun ei siinä ollut välttämättä tietoa, että monta ketjua meillä esimerkiksi on. Orjas oli saanut ne tukit siihen kasaan ja meidän jengi vaan lonni siellä vedessä, siis silleen vähän niin kuin aamon yrpeänä ja näin poispäin. Et tokihan musta sitten ääntä lähtee, et se, että mulla ehkä oli näköalapaikka siinä mielessä, että mä näin, että mitä tapahtuu, ja se, että Orjaksen puut ei lähtenyt liikkumaan eteenpäin, niin se, että ettei saanut luovuttaa vielä siinä vaiheessa. Mä sitten lähdin etsiin joka paikasta järjestelmästi, pyrin menemään ensin sen koneen ja sitten siitä hiukan kauemmas katsoin yhden seinän ja siellä olevat semmoinen piironki tai joku tämmöinen. Mä katsoin ne kaikki kaappien sisälle kurkin ja sitten siinä oli tavaraa pöydän päällä, oli semmoisia vahvoja kettinkejä ja työkalulaatikot ja muuta ja ne katsoin tarkasti, ettei siellä ollut mitään. Ja sitten tietysti pikkuhiljaa rupesi jo tuntua, että eikä tässä nyt pitäisi jotain löytää. Ja totuushan oli, että Orjaksella oli se koko tukkipötkö kiinnitettynä ja narusta vedettynä ennen kuin meillä reilusti. Mutta Petteri oli sitten pimeässä nokkela ja löysi sen kahvan ja me saatiin siitä se voitto, että se tuntui tosi hyvältä. No kun sinne pimeeseen lähdettiin, niin siinähän oli heti semmonen niinku suorastaan paniikki lähti päälle, kun näki, että Orjaksen se lippu siinä oli jo noussut. Mutta eihän siinä auttanut muuta kuin rauhassa ruveta koluamaan ja seinään viertä pitkin ja seiniä. Sitten mä lähdin sinne keskelle katsomaan. Ja onneksi kävi näin, että onhan se onnella mun mielestä oli tossa tosi iso merkitys, että mä vaan nyt satuin löytämään sen ennen Aleksia. Joskin Petteri oli valittu sinne pimeyteen just sen takia, että hän on ketterä ja ennakkoluuloton niin laskettiin, että nuorimpana niin varmaan silmäkin mukautuu ehkä nopeiten siihen pimeyteen sitten. Mun mielestä mun asema tässä joukkueessa on parantunut sitä mukaan, mitä vähemmän täällä nyt on porukkaa, että se niin kuin näkyy paremmin se jokaisen paikka. Että no mä en tiedä, että muuttaako mun rooli tässä kisassa niin mun lähtöjärjestystä pois posiolta, että voi olla tietty, että mä sain niin sanotusti lisäpisteitä tästä, mutta sitten samaan aikaan taas voi olla etten. Että se kaikki riippuu siitä, että kuka on seuraava kapteeni ja mitä se kapteeni on mun roolista ryhmässä mieltä. Suuri seikkailu jatkuu maanläheisissä merkeissä. Eilinen rankka ja riehakas kirstukilpailu Tulikulje kanssani on ollutta ja mennyttä. Nyt on palautumisen aika. Orjas tutustuu tänään Perunateatteriin ja nuortti pääsee viettämään päivän matojen ja soutuveneen merkeissä. Mikä ihana sunnuntai. No niin, arvotaanko me kortella, niin kuka lähtee ekaan veneelle? Joo. All right. Eli ne, jotka saa isoimmat, S on isoin, lähtee ekalla. Kolme ekaa ja sitten neljä lähtee loppuun. Eli S on neljä. Eli tää nyt eka Petterille. Joo. No niin, S Niinalle. Älä ottaa inkarin. Ei saa kattoa. Mikolle. Mulle. Nyt on Meri. Ei saa kattoa. No niin, yksi jos kolme. Siis mitä me tehdään? Vuorten, katso, kuka lähtee millekin veneelle. Tää on nyt Nikon. Eikö ton Petteri? Petteri, laita oma kortti kanssa. No niin, eli Niko, Niina ja Petteri lähtee ekalla vedellä ja sitten me muut lähdetään sen tokalla. Ahti sua antajaa. Haluatko tähän kanssa sylkästä? En mä tehnyt sitä. Okay. Pavan tekijän onnen. Päätäkö?
Syrkäsi. Nyt mä tiedän, mikä takia mä saan kalaa. Kala onnea. Emme mene. Eilinen olisi ollut vielä nautilassa, että ihan tyynikeli ja arka väistää. No, onhan ne tietysti vähän matosia. Jee, mä oon ihan fiiliksissä. Terve! Me tultiin viemään teidän kalat. Meillä on kohta potut maassa. Potut maassa. Tää ei kun meni sieltä siistä. Sääntö numero yksi. Kerron niinku joku juttu. Kalasti täällä kiinni jää. Kato, niin siellä varmaan Georgiaksen katiasta. Kyytetään niin kuin se suurikin murhaaja. Mennään kattoon. Hei, Petteri. Mennään kattoon nyt, haetaan kalat noiden katiasta pojen. Onko? Hei, Kauki. Ei me oteta. Eikä? Ei. No? Mitä tuli? Ei mitään. Hyvä saatte mieli. Vuoron. Ei mitään. Hyvä mieli on muutama pisa. Kun katsotaan, tämä on täydellinen onkin saa. Ei nyt tappaa, niin me päälle niinku. Älä seuraa. Näytän, että se Thunder ahve. Turu teki haavoista sipsejä. Hauki sipsejä. Titaanihampaat, niin kyllä näitä pystyy syömään. Saat Turu varmaan seuraavassa kokkisotaohjelmassa sitten kisaamassa. Savustamassa. Otetaan yksi 200 rammanen hauki ja motiilinen puita. Annetaan hauelle autua pöntössä 3 tuntia. Ei. Kokkisot on aivan väärä formi niinku esittelemään, kuinka Turo turottaa niinku hauesta kiven. Tähän niinku muumioituu. Saa niinku faaraa ahven. Kyllä niin on. Aika hei. Se on sulle jo. Sinä se päivän pyynti katoja. Tästä tulee vielä hieno, kun tää kuoritaan ja kaikki. Päästään narraamaan ahveni. Tuolle seuduinhan heille me tunnettu kalamies. Jo Emeliksiin mä kutsuttua. Ja näin. Kun kisa alkoi, niin mua suoraan sanottuna harmitti, koska joukkojen jako meni ihan eri tavalla kuin mitä mä olin olettanut. Tai siis mitä mä olisin itse valinnut. Tästä porukasta, mikä meillä nyt on kasassa, niin alun perin olisin joukkueeseen ottanut 2. Että mun oma valinta olisi niin kuin ollut täysin erilainen. Ja siinä mielessä mä vähän menisin Janinaan arvostelemaan, että se valitsi sen niin fiilispohjalla, että mä uskaltaisin väittää, että noiden kisojen häviäminen on yksinkertaisesti sen syytä, että meillä ei ole samanlainen miesvahvuus ollut kuin toisessa joukkueessa on. Ja nyt tässä vaiheessa, kun ollaan oltu näin pitkään, niin nyt on niin kuin hyvä fiilis, että porukka on semmoinen, mistä niin kuin oikeasti tykkää. Ja jatkossa niin kuin noin pudottamista tulee olemaan tosi hankalia. Siis sitä ei uskoisi, kun sitä kiintyy ihmisiin niin paljon. Vaikka ollaan näin vähän aikaa oltu yhdessä. Mutta se on, kun 24H saman porukan kanssa, niin väkisinkinhän siinä oppii tuntemaan ihmisiä. Ja tästä niin kuin erityisesti Mika on mulle ollut tosi positiivinen yllätys. Että etukäteen, ennen kuin kisaaja oli suuremmin tavannut, niin Mika vaikutti tosi kaupunkilaiselta, niin kuin kaikesta on annettu ymmärtää. Mika on ollut kyllä sisukas jätkä. Lähdetään kaivamaan matoja, kun saadaan vapakunta. Tässä saadaan kalasoppa illaksi. Ei tähän aikaan illasta voi tollaista pohdiskelua heittää. No iltamat on osoittanut sen, että mä oon vähän nuori tähän porukkaan. Ja siinä mielessä mä oon miettinytkin, että jos tää homma olisi mulle sattunut
vaikkapa 5 vuotta myöhemmin, niin tästä ehkä voisi aueta paljon enemmän kuin mitä sitä todennäköisesti nyt aukeaa. Mutta siinä mielessä sitten taas toisaalta ja toisaalta, että kun mä nyt oon näin nuorena täällä, niin ehkä mä haen sitä elämän kokemusta tästä. Kun tuun haittelemaan. Niin sitä kokemustahan mä lähdin hakemaankin. Tässä mä etin. 4 selviytyy molemmista joukkueista loppuun. Ja ne on kyllä ihan niin kuin näin, että se on hirvittävän vaikea tilanne. Että kuka tahansa sitä on pudottamassa, niin mä uskoisin näin, että joutuu tekemään sinne äärettömän vaikean päätöksen. Koska mä en itse osaa sanoa, että kuka se olisi se seuraava, joka putoaa. Kato näin kauan pysyy. Nyt alkaa jo painamaan. Niin raskat. Ei nyt pitää lähteä kattaa, ei se tuu mitään. No joo. Kukin omien potentiaalisen mukaisesti. Allahillakin on vaan 100 nimeä, mutta Turolla on 157. Yksi niistä on Turo the Thunder. Se saattaa liittyä jotenkin siihen näihin ruokiin, mitä nämä mimmit täällä väsäilee ja siitä muodostuneeseen suolikaasuun, joka varsinkin iltasella jytisee aivan hillittömästi. Mä liidän vetten ylitte Salman lailla. Salma. Salmonellan lailla. Meni suoraan sanottuna aivan lailla. Tämä Raatosaaren kotikeittiössä valmistamme noppasoppa ja lettuja. Tässä kokkiystäväni Tompa. Ja Markku. Heitähän vimppalet. Ja viimeinen aina keittiössä sivuun jäljellä. Paistettu rotta. Paistettu rotta. Kotikeittiössä. Huomenna höyrymakkarasta. Olisiko parempi laittaa vielä toisen taisen lapin? Kuinka moni teistä on tänä keväänä jo perunat maahan laittanut? Minä olen, niin mulle on turha tulla neuvoon. Tässä on meidän 10 vuotta, kun näitä asettelen. Kyllä ne sieltä, ne idut nousee sen. Kanta näyttää kaikin puolin, sekä työ että tekijä. Mä ajattelin ton kebabin ranskalaisen. Kaikki muu käy maksusta paitsi rahaa. Raha ei käy maksua. Joo. No tule tänne, minä vaan antaisin sinulle kebabin. Tule tänne ja sisälle. Jos mä ottaisin vaan ne mukaan ja lähtisin tästä sinne. No joo, tule tänne hakemaan ne. Niin... Matka. Täällä kebabi, tule hakemaan. En mä nyt kyllä oikein tii. Tule. Minä hyvä mies, tule hake kebabit. Raato grilli kiinni. No more kebabi. Kyllä Orjaksen joukkueessa lopussa ilman muuta tarvitaan yksi nainen. Ja musta tuntuu, että mä en tiedä, onko muut timmit jo antanut vähän periksi, vähän on sellainen fiilis tullut. Kyllä mä olen valmis kapteeniksi. Sepä on kauhean vaikea saada tämmöisen tyttösen sitten jotain tämmöisiä isoja miehiä kuuntelee itseensä. Että... Nyt alkaa peli. Tähän asti on ollut hauskaa ja Jette heissä on tiimihenkeä, mutta kyllä nyt täytyy rupea pikkusen jo hämmentää, jotta saadaan, varmistetaan näitä asemia. Mun mielestä Turon hermot ei pidä joka tilanteessa. Kisoissa niin... Turo pelaa niin sitä yksilöpeliä ja vähän säätää siellä omiaan. Turo the Thunder! Turo on se heikko lenkki kundien tiimissä ja muutama kerta on ehkä ollut osoitusta, että hän ei olekaan niin vahva
hermoinen kuin aluksi antoi uskoa. Eli mä toivon, että tiukat paineen alla toimiminen tiukoissa kisatilanteissa, että muutaman kerran kun siinä ryssii, niin sen jälkeen tie on auki itselleni. Toisaalta naista on kyllä huono lähteä pudottaa niin sitten, että... Niin, jos nyt pudottaa naisen, niin se on aika... Niin se heikennää se taas meidän asemaa. Heinä, Jaana ja minä, jotka keittiössä ollaan touhuttu, niin ei varmasti olla perinteisiä naisia millään lailla, että normaalisti kotioloissa ei taatusti kyllä kokkailla tällä lailla. Mun kaverit varmaan nauraa kyllä katketakseen, kun näkee. Kyllähän vanha sanonta sanoo, että tiemiehen sydämeen menee vatsan kautta, eli tässä vaiheessa ehkä on syytä... Tai tähän saakka on ehkä ollut syytä todistella, että on helvetin hyvä laittaa sapuskaa ja... En mä tiedä, ainoa vaihtoehto varmasti olisi naiskapteenin valinta, joka varmistaisi sen, että ainakin yksi siellä olisi. Mielenkiintoista voisi olla, jos tämmöisen jonkun vahvan johtohenkilön miehenkin pudottaisi, niin sekin voisi olla aika mielenkiintoista, että mitä sitten niinku, ukkosta tapahtuisi. Me naiset tajutaan kyllä se vaaratilanne, että saattaa olla, että loppukilpailussa on vaan 4 miestä. Ja itse asiassa ollaan vasta nyt havahduttu siihen tosiseikkaan, että herra jestas, sehän voi ollakin näin. Ja jotain asialle on tehtävä, eihän se nyt näin voi mennä. Jos minut valitaan kapteeniksi, niin aikaisemmin mä mietin, että mun suurin uhka on muut naiset. Ja olin ilman muuta lähtemässä tilanteeseen, että mä pelaan. Jätän muut naiset sieltä, että nainen tippuu. Mutta mä oon kyllä muuttanut mieleni, että nyt on tilanne se, että jos mä oon kapteenina, niin mä varmistan, että kundeja on jäljellä tasan tarkkaan 3. Eli fakta on se, että jos minä olen kapteenina, Turo lähtee ja sen jälkeen keskityn petaamaan pelin siihen kuntoon, että minä olen se nainen, joka täällä on viimeisenä. Kaikessa olemattomuudessaankin jokaisella pienellä hetkellä on seurauksensa. Elämä koostuu niiden arvaamattomuudesta. Tänne tuleminen se oli tietysti sillä lailla jännää, kun uusi porukka, paljon porukkaa ja niin kuin jossain on jo maininnutkin, itse on aika hiljainen ja ujo tyyppi, niin se, että siihen joukkoon pääsee niin kuin mukaan, niin siinä aluksi meni siihen, että niin kuin katteli vähän sivusta ja muuta. Et oikeastaan se päivä, kun joukkueet jaettiin ensimmäistä kertaa, niin se oli semmoinen, että nyt tietää, että tässä porukassa tulee olemaan, niin sitä niin kuin jo pystyy hiukkasen rentoutumaan paremmin. Ja nyt tietysti mitä pidemmälle oppinut tuntee ihmisiä, niin sitä mukavammaksi niin kuin olo ja meininki on käynyt. Ja tietysti niin kuin näistä fiiliksistä sen verran, just oli nämä seitäkäräjät ja Jansku lähti, niin tuntui vähän ikävältä. Sillä että kuitenkin tässä ollaan niin tiiviisti yhdessä, että vaikka ei ole ennestään tuttuja, niin siinä tulee jonkun sortin tämmöisiä, miksikä sitä sanois nyt tämmöstä joukkuehengen tuntua niin kuin, ja sit kun yksi lähtee, niin onhan se ikävä tunne. Mut niin kuin kokonaisvaltaisesti niin erittäin mukavaa ollut ja tietysti porukka on ollut mukavaa, että se vaikuttaa siihen, että miten täällä viihtyy. Mulle ei ole tullut kenenkään kanssa minkään sortin ongelmia, niin kuin, että tietysti sitä tällaiseen ryhmää tullessaan ja tietää, että joutuu tänne saareen elelemään samaisen ryhmän kanssa, niin ensimmäisen miettii, että tuleeko jotain ongelmia kautta, että jonkun kanssa ei tule toimeen suoranaisesti, mutta ei ainakaan tässä porukassa semmoiselta ole tuntunut missään vaiheessa. Mä uskoisin, että viimeisen 4 porukassa tulee olemaan 1 tai 2 naista. Janina ja Meeri on ne vaihtoehdot siinä. Mut en tarkemmin lähtisi sanomaan, niin kuin, että kumpi tai miksi, mutta siis mulla on semmoinen tunne, he molemmat ovat vahvoja ja erittäin hyviä tässä joukkuehengen luomisessa. Ja kuitenkin tehtävät luultavasti siellä loppupäässä tulee olemaan monipuolisia, missä tarvitaan erilaisia taitoja. Et jos siihen lähtee esimerkiksi 4 raavasta miestä, niin en usko, että se kyseisen joukkueen kannalta olisi välttämättä niin hyvä. Loppunelikossahan on varmasti niinku monipuolisimmat ja fyysisesti vahvimmat. Ja myös todella tärkeä pointti on se, että loppunelikolla synkkaa hyvin yhteen. Että mä luulen, että se vaikuttaa hirmu paljon, että miten jengi tulee keskenään toimeen. Fysiikan perusteella mun mielestä nämä ihmiset täältä ei tipu, mitkä nyt on jäljellä. Että kyllä se niin kuin sitten henkilökemioiden, niin kuin ne vaan putosit, jotka ei ole niin paljon niin kuin mukana. Veikkaan, että loppunelikossa on Mikko, Janina, Mika ja minä. Mä uskon sillä, että miksi mut valittaisiin loppunelikkoon, niin ihan omasta mielestä on pärjännyt hyvin noissa kisoissa. Ja
kisat on kuitenkin aina kisoja, että sen mukaan menee fiilikset aika paljon. Et jos voitto tulee, niin ollaan hyvällä fiiliksellä, ja jos tulee tappio, niin totta kai se aina vähän harmittaa. Se olisi tosi hyvä porukka, hakatta se kevyesti toi orjas. Se on niin aina siitä kapteenista kiinni, että ketä siellä mukaan tulee, niin ei tässä pysty mitenkään suunnittelemaan sitä, että ketä siellä voisi olla ja ketä ei olla. Että se mennään niin kuin aina seitäkäreiltä seuraaville seitäkäreille ja osa porukasta tippuu, että sehän on se pelihenki. Mä luulen, että Niko on kanssa tosi vahvoilla loppunelikkoa ajatellen ja miksei Petterikin. Suuri seikkailu etenee. Muistakaa äänestää kapteeni ehdokkaitanne netissä tai lähettämällä tekstari. Seuraavat seitäkäräjät ovat jo yli huomenna. Huomenna on tiedossa avainkilpailu, jossa on luvassa tukkilaisromantiikkaa kaikilla maustein. Posio vaikenee, mutta vain hetkeksi. Seuraavana tulee Posio Blues. Täyttä improvisaatio. Umpiniekeri revittää skittaa Posion rannalla.